Tervetuloa katsomaan Marin kässäpäivis videopodcastia, jonka 81. jakso tämä on. Tänään kun kuvaan on tiistai 19. helmikuuta ja edellisen kerran mä oon julkaissut jakson parisen viikkoa sitten. Mä oon Mari ja näissä jaksoissani puhun tekemistäni käsitöistä ja kaikesta niihin liittyvästä ja höpöttelen vähän muustakin elämästä. Aiheet, mistä tänään puhun, meni tuossa alkupimpotuksen aikana. Viime jakson jälkeen sain palautetta, että ne vilahtaa kovin nopeasti siinä ne tekstit ja huomasin sen kyllä itsekin editoidessa. Mulla on uusi editointiohjelma, jota en ihan täydellisesti osaa vielä käyttää ja ehkä en ole löytänyt sieltä kaikkia mahdollisuuksia tai sitten siellä ei ole semmosia. Tämä en viimeksi ainakaan löytänyt, että miten saisin ne tekstit pysymään kauemmin näkyvissä. Jos en löydä sitä vieläkään, niin sitten koitan jakaa sen tekstin pienempiin osiin, että niitä olisi helpompi lukea. Ja koitan myöskin muistaa tällä kertaa tähän videon päälle laitella ohjeiden nimiä ja sen sellaisia, koska viimeksi vaan unohdin laittaa ne, vaikka olisi ollut mahdollista. Niin siitäkin voi sitten bongailla jotain ohjeen nimiä ja muita semmosia. Ja tuttuun tapaan videon alta voi tilata tämän mun kanavan. Kiitos kaikille, jotka on tilanneet tämän. Ja sitten voi peukuttaa, jos tykkää näistä videoista. Kiitos myös kaikille peukuttajille. Ja siihen voi kommentoida. Ja kiitos totta kai kaikille kommentoijille, mutta se kommentointi on mahdollista monessa muussakin paikassa kuin tuossa videon alla. Eli Ravelryssä on parikin vaihtoehtoa, Facebookissa on pari vaihtoehtoa, mun blogiin voi kommentoida. Voi lähettää jotakin kautta yksityisviestiä tai sähköpostia. Ja kaikki näihin on linkit tuossa alla. Ja samaten löytyy linkit siitä myöskin kaikkiin käsityöohjeisiin ja sen sellaisiin, mitä tässä mainitsen. Koitan laittaa aina kaikesta mahdollisesta linkin alle, että mistä olen näissä jaksoissani puhunut. Ja samanen linkkilista tulee myöskin mun blogiin ja Ravelry-ryhmään. Nekin löytyy molemmat Marin kässäpäivis nimellä. Ja joo, tällä kertaa vastaan pariin kysymykseen, mitä mulla on joskus reippaasti viime vuoden puolella esitetty. Vastaan niihin siinä ennen muita loppuhöpinoita, mutta jos haluat nähdä vaan lankaa ja valmiita tai keskeneräisiä käsitöitä, niin sitten on helpompi hypätä niiden yli, kun jos ei sellaisia höpinoita halua katsoa, koska ne on siellä lopussa. Ja tosiaan ihan lopussa on sitten sellaista muuta ei-käsitöihin liittyvää höpinää, mutta koitan sen aina pitää aika pienenä osuutena sen, että nämä käsityöt olisi pääasiassa näissä jaksoissa. Mutta tervetuloa mukaan, toivottavasti viihdyt. Edellisjakson jälkeen on valmistunut 7 käsityötä, mutta niistä vain 2 on mulla tässä näytettävissä. Niistä muista laitan sitten kuvia tämän osion loppuun. Mutta aloitetaan semmoisista, mitkä olette nähneet keskeneräisenä. Eli tämmöiset oikein värikkäät sukat. Näitä olen näyttänyt keskeneräisenä muistaakseni. Malli on Meerisukat, eli mun mummun sukkamalli, josta mä oon kirjoittanut ohjeen Ulla Nettin neulelehden mummojemme neuleet teemanumeroon. Ja tää lanka on ilmeisesti Novitan Nalle koloria. Mulla oli tästä vyöte hukkunut, mutta eräs katsoja sanoi, että tämä todennäköisesti on sitä Nalle, ja siltä tämä kyllä tuntuukin, on hyvinkin saman vahvusta ja saman tuntusta kuin Novitan Nalle-langat. Ja sitten siellä alussa on tuommoinen turkoosi pörrölanka, missä on vähän paljettejakin. Tuolla ainakin näkyy. Sitä en nyt muista, mikä se oli, mutta tosiaan sitä on vain siellä alussa. Ja nämä sukat on menossa myyntiin. Mulla on tavoitteena tehdä joka kuukausi yhdet aikuisten ja yhdet lasten sukat myyntiin. Nämä oli ne sukat, joiden piti valmistua jo tammikuussa, mutta ne valmistui vasta nyt. En tiedä, mikä tässä nyt oli, että en saanut näitä silloin neulottua, koska lanka on kivaa ja malli on tuttu. Ja nopsaan nämä sitten valmistu, kun vaan neuloin. Mutta ne on nyt tosiaan valmiina. Ja tätä lankaa jäi vielä pikkasen, mutta sen verran, että sitten ehkä saa johonkin lasten sukkiin muutaman raidan, ei sen enempää. Tosi kiva lanka. Harmi, että tämmöistä ei ole enää myynnissä.
Sitten valmistui toiset sukat. Näitä en ole vielä höyrytellyt enkä muutenkaan muotoillut. Tämmöiset jämälankasukat. Näissä on, taitaa kaikki nyt olla 7 veljestä lankoja. Eli siellä lähtee, siellä oli alussa yksi väristä tuommoista siniharmaata. Sitten otin semmoisen raidottuvan jämälangan mukaan, jossa oli tuommoista tummemman harmaata. Tuossa on sitten erikseen tai eri kerralta otettu tuota vaaleansinistä. Toi on sen raidottuvan langan sinistä. Ja sitten täällä se loppui se raitalangan pätkä ja sitten on jatkettu noin erilaisista jämäkeristä sitten raidotettu toi loppu. Mutta tosiaan tuossa kohtaa on semmoista raitalankaa. Ja siihen vielä vähän lisätty muita lankoja lisäksi. Ja jaoin sen raitalangan sillä lailla, että sain sitten ihan samanlaiset molempiin. Pikkasen siellä on itse asiassa tuossa harmaassa raidassa ero. Tuossa on vähän tummempaa ja tuossa on vähän vaaleampaa siinä harmaassa. Mutta useampi jämäkerä kului näissä loppuun. Ja näillä osallistun nonnoneulojen sukkalaatikkohaasteeseen. Mä oon ajatellut, että teen joka kuukausi mieluiten jämälangoista sukat ja niin, että sitten loppuvuodesta lahjotan ne johonkin hyvän tekeväisyyskohteeseen. Niin nämä on nyt toiset sukat siihen sukkalaatikkoon. Sitten nämä, samaten kuin nämä äskeiset sukat, sopii sekä Eikissä karvoistaan podcastin varaston tyhjennyskaliin että Knitting with Nelly podcastin Craft Along stash jotakin yhteisneulontaan tai haasteeseen. Ja sitten nämä toki sopii mun omaan jämäkuukaudet kaliin. Mutta semmoiset sukat valmistu ja sitten ne loput valmistuneet on sytömyssyjä, mitä mulla ei tässä ole nyt mukana. Eli laitan niistä tosiaan kuvia tohon ja vähän kuvatekstejä, mutta siellä on 2 Serene päähineen mallilla tehtyä myssyä. Ne menee Koukuttajan koutut podcastin Marikaliin, koska ne Serene-ohje on Koukuttajan ohje. Sitten siellä oli yksi semmoinen harmaa pipomallinen ja sitten oli muutama mun omalla ohjeella tehty baskeri, mutta ne on mennyt eteenpäin. Ne meni Tyksin siihen sitomyssyjä ystävänpäiväksi keräykseen, niin toimitin ne jo reilu viikko sitten eteenpäin. Ja tosiaan laitan niistä kuvia tähän, niin näette millaisia sitten meni jo eteenpäin. Mä en ole hetken näyttänyt keskeneräisiä käsitöitä, kun on ollut ehkä muutenkin asiaa ihan tarpeeksi ja niitä valmiitakin ehkä tarpeeksi näytettävänä, mutta tänään ajattelin taas näyttää joitakin keskeneräisiä tai sellaisia, mitä ette ole aikaisemmin nähneet. Ensinnäkin on yhdet keskeneräiset meerisukat. Nämä on tämän helmikuun aikuisten sukat, joita neulon myyntiin. Lankana on Novita Nalle Garden, jos lausutaan niin kuin kirjoitetaan, tämmöinen valko-violettisävyinen. Näyttää ehkä vähän sinisemmältä kuin onkaan. Mulla on ikkuna tuossa kameran takana, mutta ulkona on aika tuommoinen harmaa päivä, niin sieltä ei ehkä ihan kauhean kaunista valoa tuu, mutta yllättävänkin valoisaa kuitenkin on. Tässä on ensimmäinen sukka vasta tekeillä. Nämä aloitin viime perjantaina, kun piti saada joku helppo neulottava mukaan, kun lähdin baarivisaan. Niin mä tein kotona tämän hapsureunan valmiiksi ja sitten matkalla bussissa ja visan tauolla sitten neuloin tätä vartta. Ja sitten olen jatkanut sitä aina
kun on tarvinnut jotain helppoa neulottavaa. Ja nämä on tosiaan myös sillä meerisukkien mallilla, millä oli noin kirjavat sukat, mitä näytin aikaisemmin. Ja sitten kun on toi raitottuva lanka, niin musta siitä tulee ihan hauska kuvio, kun se menee tuommoista, ei se ole ihan siksakkia, kun se on vähän enemmän tuosta piparkakkumaista kuvioa. Ne on nyt itse asiassa ainoat keskeneräiset sukat, mutta sitten mulla on kolme keskeneräistä huivia tässä. Tänään Neulon podcast aloitti sen Vertices Unite, Vertices Unite -kalin. Ja mäkin loppujen lopuksi sitten päätin lähteä siihen mukaan, kun keksin, että mistä langoista teen. Mutta en ole paljon alkua pidemmälle vielä päässyt, mutta nyt se oli väärä puoli. Tämä nurja puoli, tämä on oikea puoli. Heti menee langat sun. Tämähän ei ole yhtään mun värinen, mutta keksin, että mä voin tehdä tämän yhdelle mun ystävälle, joka on toivonut juurikin tämän sävystä, että olisi murrettua oranssia ja keltaista ja muutenkin semmoisia vähän syksyisiä värejä, niin mä oon keräillyt sitten jämälankoja, mistä voisin tämän neuloa. Ja ajattelin tarjota sitten vasta, kun tämä on valmis, niin sille ystävälle, niin että sopisiko hänelle. Jos se ei sovi hänelle, niin eiköhän joku tämän kelpuuta kuitenkin. Ja tämä on tosiaan se ensimmäinen osio. Mulla on siinä koko ajan toisena lankana Novitan Venla. Tämmöinen näyttää paljon keltaisemmalta kuin onkaan. Aika vähän vaaleampi kuin tuossa mun kameran näytöllä näyttää. Tämän mä sain mun äidiltä, kun tuskailin, että mä en löytä omasta varastostani semmoista murrettua keltaista, mitä tiedän siellä olevan, niin mun äiti oli ostanut tätä tuolta Tampereen käsityömessuilta viime syksynä, niin sain häneltä tätä. Ja se on tosiaan koko ajan siinä keltaisena lankana, aina kaksi kerrosta sillä. Sitten tuolla alussa tosta, noin se on kuin toi pieni pätkä. Tuolla välillä se toinen lanka on semmoinen oranssi kirjava, missä on sitten vähän myös kimallusta mukana. Sen mä oon saanut. Nyt meni hassu väriseksi toi näyttö. Mä oon siis tämän jämälangan saanut, muistaakseni Koukuttajan kuutut -podcastin Marikalta, kun hän lähetti kerran jämälankoja mulle. Sitten kun se loppui, niin aloin raidot. Tämmöisellä jämäkerällä. Tätä on nyt tosi vähän enää jäljellä. Tämän mä oon ostanut Joensuun Kontista eli SPR:n kierrätystavaratalosta. Tässä menee vähän erisävyistä oranssia. Ja sitten siellä on toinen jämälanka, mikä saattaa olla tuossa semmoinen punaruskea. Se saattaa olla tukuvuulia. Mun mielestä se on ihan sen tukuvuulin reposävyn väristä. Senkin mä oon ehkä saanut Koukuttajan kodut -podcastin Marikalta. Sitten kun se punaruskee loppu, just tuossa vähän aika sitten, niin sitten on tällä pelkästään raidottanut vähän matkaa, kunnes otin sinne tämmöisen sitten pikkasen tummemman oranssin sen kaveriksi. Ja varmaan tämä eka osio loppuun menee sillä, käytän ensinnäkin siis tämän pienen jämän loppuun, mutta sitten pelkästään näitä kahta raidottamalla. Ja sitten seuraaviin osioihin tulee ehkä enemmän tämmöisiä vähän tummempia sävyjä. Ja varmaan sitten siellä lopussa, kun mulla ei ihan kauheasti näitä värejä ole, niin sitten varmaan täytyy ottaa ehkä jotain ruskeatakin mukaan. Tai sitten tehdä enemmän tämmöisellä keltaisella. Mutta tätä en ole nyt hetkeen tehnyt. Innostuin kauheasti tekemään tuota alkua, kun sain käyttää jämälankoja, mutta sitten on jörännyt nuo muut projektit ton yli. Tour de Soulin helmikuun haastekohtina on pyöreä muoto ja helmet. Mä totesin heti, että helmet ei ole mun juttu, että teen sitten jotain pyöreän mallista. En osannut päättää vaan yhtä, vaan olen aloittanut kaksi. Ja nyt ei enää ihan kauheasti aikaa näitä neuloa, mutta eiköhän se
onnistu, koska tämän viikon enimmäkseen lomailen. Näytetään ensin tästä lanka. Tämä alkaa olla aika loppukerää jo, mutta tämä on ollut tosi iso kerä tämmöistä vähän bukle-langan tyyppistä, ruskea kirjavaa. Tämä on ollut tosi kauan mun varastossa. Mä oon ostanut tämän Viipurista ja harrastin ostosmatkoja Viipuriin joskus vuosituhannen vaihteessa enemmän. Ja tätä on ollut semmoinen, missä on ollut vaalean punertavaa tai aniliinia ja semmoisia sävyjä toinen kerä, mutta sitä ei enää ollut kuin ihan vähän, mutta tämä taisi olla aika lailla täyskerä, tai tästä on ehkä joku pieni huivi tehty. Niin ajattelin sitten tästä tehdä, että tämä olisi nyt kiva käyttää tähän. Ja koska tämä on ollut vähintäänkin 10 vuotta varastossa, niin saan tämän sitten tuohon varaston tyhjennyskaliin, joka oli siis Ei kissakarvoistaan podcastin pitämä. Niin, loppu kamerasta akkuja. Mulla ei ole siihen laturia mukana, eli jouduin vaihtamaan välillä kuvausvälinettä. Nyt kuvaan kännykällä. Toivottavasti ei kuvanlaatu yhtäkkiä vaihdu ihan kauheasti. Mutta olin siis puhumassa tästä pontsosta, mitä teen tällaisesta vanhasta langasta. Ja että tämä lankansa puolesta sopii siihen Ei kissakarvoistaan podcastin varaston tyhjennyskaliin, koska tämä on ainakin sen 10 vuotta vanhaa, niin tästä saa ylimääräisiä arpoja. Mallin nimi on Rolling Hills Pontso. On ilmaisohje Ravelryssä. Ja se ei nyt ihan kauhean hyvin tästä langasta näy toi kuvio, mutta siellä on vähän semmoista vitsikuvioa, näkyisiköhän se tuolla paremmin. Mä ajattelin tehdä tätä niin pitkälle, kun lankaa riittää. Siinä ohjeessa tehtiin ensin, olikohan 15, sen alkuperäisellä silmukkamäärällä sitten tuplattiin silmukoiden määrä ja sitten pitäisi tehdä hyvin pitkä pätkä sillä tuplasilmukkamäärällä sitä pitsikuvioa. Mä en lisännyt ihan niin paljon silmukoita, kun mä ajattelin, että mä en tee ihan niin leveätä tästä ja ajattelin, että toi lankakaan ei riitä ihan kauhean pitkälle tai kovin pitkäksi pontsoksi, jos teen. Jos siis lisään niin paljon silmukoita, niin lisäsin vähän vähemmän ja vähän sovelsin sitä pitsikuvioa, mutta periaate on ihan sama kuin siinä ohjeessa oikeastikin. Ja tosiaan, kun tämä on pyöreä tuota helmastansa ja pääntiekin on pyöreä, niin ajattelin, että tämä sopisi siihen Tour de Solin helmikuun haastekohtaan. Ja sitten tosiaan sopii myöskin siihen varaston tyhjennyskaliin. Anteeksi, jos toistan samoja asioita, meni nyt vähän ajatus sekaisin, kun piti vaihtaa kuvausvälinettä välissä. Sitten aloitin tähän Tour de Solin helmikuun haastekohtaan toisenkin sopivan. Tätä ei ole paljonkaan vielä tehty ja tämä on vähän liian pitkällä pyöräpuikolla, mutta se on tämmöinen väkkyrä tällä hetkellä. Tämäkin löytyy Ravelrystä ilmaisohje, mutta tästä ei ole mitään kuvaa siellä, että millainen tämä on valmiina. Siellä on ainoastaan semmoinen kaavakuva, mistä näkyy, että miten lisätään silmukoita ja mitkä raidat pysyy koko ajan samanlevyisinä. Mutta sen nimi on Round and Round, sen ohjeen. Ja tästä pitäisi tulla ihan pyöreä, jos tekee ohjeen mukaan ja lisää silmukoita niin kuin ohjeessa neuvotaan, mutta mä en ajatellut tästäkään tehdä ihan pyöreitä, vaan teen niitä lisäyksiä vähän harvempaan tahtiin, niin tästä ei tule ihan sellaista ympyrää, minkä voisi levittää ympyräksi, mutta pyöreä muoto kuitenkin, että sopii siihen Tour de Solin helmikuun haastekohtaan. Ja tässä tosiaan pysyy tuommoiset noin 6 silmukan levyiset silleen oikeata olevaa raidat koko ajan samanlevyisinä. Ja sitten tuossa väliin tulee nurjaa, niin niissä kohdissa levennetään. Ja mä olin etsinyt tätä varten jo yhden yksivärisen mohairlangan, mutta sitten ajattelin, että haluankin käyttää tähän jämälankoja. Eli tämä lähtee tästä valkoisesta. Sitten sinne tulee tuommoinen vaaleansininen mukaan. Seuraavaksi tulee harmaata. Tulee enemmän tuommoinen turkoosi.
ja sitten vähän tummempi harmaa ja sitten vielä vähän tummempi turkoosi. Niin jonkinmoisen feidin koitan tehdä näistä, että kohta otan jo tätä vaaleansinistä vähitellen mukaan. Sitten on pelkästään sitä vaaleansinistä vähän matkaa. Sitten vaihtuu tuohon harmaaseen tai otan sitä mukaan. Sitä ei kyllä kovin pitkää pätkää riitä. Ja sitten vaihtuu taas seuraavaan turkoosiin harmaaseen ja ihan reunaan tulee tätä tumminta turkoosia. Ja se tosiaan sopii siihen Tour de Solin helmikuun haasteeseen ja varaston tyhjennyskaliin, koska kaikki langat on ollut varastossa. En valitettavasti muista, että kuinka kauan, mutta kuitenkin oli tämän vuoden alkaessa kaikki niistä varastossa. Ja sitten se sopii mun omaan jämäkuukaudet kaliin. Jotakin ajankohtaisia asioita tähän väliin. Nyt on taas aloittanut muutama uusi neulepodcast. Molempia on tullut yksi jakso. Mä en oo ehtinyt katsoa alkua pidemmälle kumpaakaan, mutta ensinnäkin on sellainen kuin Kässäpuodin neulepodcast. Ja toinen, mikä nyt on aloittanut, on Loviatar Knits. Laitan molemmista linkit alle, niin voitte mennä katsoa niitä. Sitten on myöskin aloittanut muutama uusi kal, eli Knit Along, eli yhteisneulonta. Tosin molemmissa muistaakseni sai tehdä muillakin käsityötekniikoilla. Viimeksi jo puhuin, että Päivis Crafts oli aloittamassa tämmöisen käsiasiakkalin, niin nyt se on alkanut ja se on nimeltään Tumppukal. Alkoi 9. helmikuuta ja kestää 14. huhtikuuta saakka. Ja omituinen otusneuloa podcast aloitti suunnitelmat valmiiksi kalin, missä on tarkoitus siis tehdä semmoisia käsitöitä, mitä on pitkään suunnitellut, mutta ei ole vielä aloittanut. Tai sitten voi tehdä myöskin keskeneräisiä valmiiksi, että jos ne on semmoisia pitkään suunniteltuja, jotka on kuitenkin edelleen kesken ja että niissä oli kesken jotain muutakin kuin päättely, niin semmoisillakin sai osallistua tähän. Ja suunnitelmat valmiiksi alkoi eilen, eli 18. helmikuuta, ja kestää 21. toukokuuta saakka. Sitten se mun oma jämäkuukaudet kal jatkuu koko vuoden. Nyt on menossa siis käsityöt, jotka jotenkin voi liittää H-kirjaimeen, koska mennään helmikuuta, niin käsitöiden pitää liittyä jotenkin H-kirjaimeen. Ja sitten kun vaihtuu maaliskuuhun, niin käsitöiden pitää taas liittyä jollain tavalla M-kirjaimeen. Ja sinne on luvattu nyt kaksikin palkintoa. Eli aina kun ei ole enää sillä kirjaimella alkavia kuukausia tulossa, niin arvon jonkin palkinnon. Eli kaikkien niiden kesken, jotka ovat tehneet jotain T-kirjaimella alkavaa, niin palkinto arvotaan toukokuun jälkeen kaikkien niiden kesken, jotka on tehneet jotain H-kirjaimeen liittyvää. Ja sanoin äsken, että T-kirjaimella alkavaa, niin tarkoitin T-kirjaimeen liittyvää. Siis jotain H-kirjaimeen liittyvää, niin ne arvotaan heinäkuun jälkeen vai? Ja sitten nyt kun alkaa maaliskuu ja tehdään käsitöitä, jotka jotenkin liittyy M-kirjaimeen koko maaliskuun ajan, niin niitä tehdään myöskin sitten vielä marraskuussa ja sitten marraskuun jälkeen arvotaan niistä palkinto. Ja sitten on tietysti niitä kuukausia, että on esimerkiksi kesäkuu, että se on vaan se yksi ainoa K-kirjaimella alkava kuukausi, niin sen palkinto sitten arvotaan heti kesäkuun päätyttyä ja niin edelleen. Kuulostaa ehkä vähän sekavalta, kun näin sitä selitän, mutta kaikki säännöt ja selitykset löytyy sieltä mun arvailuryhmästä, niin menkää sieltä katsomaan. Ja tosiaan kaksikin palkintoa on luvattu, eli siellä on luvattu H-käsitöille palkinto ja M-käsitöille palkinto. Ja lisääkin palkintoja otan mielelläni vastaan, mutta toki olen varautunut itsekin niitä palkintoja hankkimaan. Ja tosiaan aina näistä eri kirjaimista palkitaan joku, ne ihan arvotaan. Höpinäketjusta arvon jonkin palkinnon ja sitten ajattelin palkita myös sen, joka on eniten tehnyt käsitöitä koko eniten tehnyt jämälankakäsitöitä tähän kaliin koko vuoden aikana.
Mutta tosiaan, menkää lukemaan sieltä mun Ravelry-ryhmästä, niin selkeää paremmin, että mitä tehdään ja mitä ne säännöt on. Ja muita ajankohtaisia asioita ei sitten ollutkaan. Viime vuoden puolella, kun pidin jotain arvontoja, niin pyysin silloin kysymyksiä, että mitkä haluaisi vastauksia tai esittää jotain aiheita, mistä haluaisi näissä mun jaksoissa kuulla. Ja valitettavasti on tosi pitkälle venynyt monenkin kysymykseen vastaaminen, mutta tänään ajattelin vastata muutamaan kysymykseen. Eli siellä oli kysytty muun muassa, että mistä mun käsityöharrastus on saanut alkunsa ja mitä käsitöitä tykkään eniten tehdä. Mä en muista, mistä mun käsityöharrastus on saanut alkunsa. Ei ole mitään sellaista yhtä hetkeä, että mistä se olisi alkanut. Mä oon aina tykännyt käsitöistä ja aina myöskin koittanut niitä tehdä. Mä oon jossain jaksossa esitellyt, että millaisia parpinvaatteita mä oon alle kouluikäisenä tehnyt. Suurin osa oli ommeltu. Oli käsin ommeltuja ja koneella ommeltuja, mutta siellä oli ehkä myös semmoinen yksi virkattu hame mukana tai näytettävänä mulla silloin. Niin ainakin alle kouluikäisenä olen siis jo käsitöitä tehnyt, mutta lähinnä ommellut silloin. Ja mun mummu on opettanut mut neuloon. Koulussakin toki opetettiin neulomista, mutta siihen mennessä mä oon muistaakseni osannut jo neuloa ja ainakin silmukat luonut juuri sillä tavalla, minkä mun mummu on opettanut, koska koulussa todennäköisesti on opetettu sitä silmukoinen luontityyliä, missä se lanka on jotenkin tässä kahden sormen välissä ja sitten puikolla jotenkin ne silmukat tehdään. Mä en osaa sitä, mä en osaa edelleenkään sillä lailla luoda silmukoita, koska mummo on opettanut luomaan silmukat neulomalla, niin niiden edelleenkin. Ja on kyllä opetellut muutaman eri tavan, mutta niin kuin periaatteessa käytän aina sitä neulomalla luomista. Ja ompelua varmaankin mun äiti on opettanut. Toki sitäkin opeteltiin koulussa. Ja sitä en tiedä, kuka mut opetti virkkaamaan. Mutta todennäköisesti äiti tai mummo on opettanut myöskin sen, koska sitä mä oon tehnyt jo ennen kuin kouluun menin. Ja tässä muuta mun piti tästä sanoa. Mä tein silloin peruskoulun aikana kyllä varmaan jonkun verran käsitöitä, mutta en kovin innokkaasti muuta kuin ommellut. Sitten mä kuitenkin valitsin lukion, missä sai opiskella käsitöitä. Siellä kokeiltiin tosi monipuolisesti kaikkea. Toki paljon oli ompelua, mutta tutustuttiin erilaisiin kirjaneuleisiin ja muutenkin neuleperinteeseen. Ja virkkausta en muista sieltä. Mutta ne neuleet ja ompelut muistan. Esimerkiksi me ommeltiin meidän vanhojen päivän puvut itse. Ja silloin jonkun verran kyllä sitten kotona ainakin neuloin, että sen verran innostuin siellä koulussa, niin neuloin kotona, että mä oon lukioaikana tai heti sen jälkeen tehnyt muutamankin villapuseron itselleni. Ja en muista, onko sen jälkeen tehnyt yhtäkään villapuseroa enää itselleni. Nekin voisi joskus näyttää ne, mitä silloin aikoinaan on tehnyt. Ja sitten mä muutaman mutkan kautta päädyin opiskelemaan tekstiilialaa ammattikorkeeseen. Ja siellä mä opiskelin enimmäkseen kankaan kudontaa, mutta meillä oli paljon myös kankaan värjäystä ja kankaan painontaa. Jonkun verran opiskelin ompelua siellä. Neulontaa en loppujen lopuksi saanut mahtuun lukujärjestykseni ollenkaan, mutta mulla oli yksi vapaaehtoinen tai valinnainen virkkauskurssi. Ja silloin mä innostuin virkkaamisesta tosi paljon ja varsinkin koukkuamisesta. Että se on siitä saakka pysynyt se koukkuaminen semmoisena, että sitä tykkään tehdä. Ja siinä ammattikorkean aikana varmaan sitten taas aloin muutenkin tekemään enemmän käsitöitä, että paljon siihen saakka lähinnä ompelin, että en niinkään tehnyt mitään lankatöitä. Ja silloin myöskin alkoi mun lankavarasto kasvamaan. Olen siinä opintojen loppupuolella hankkinut lankaa. Muistan, kun oli yhdenkin lankakaupan loppuun myynti, niin kävin ostamassa sieltä
kaikkia hassuja lankoja ja käsin värjättyjä villalankoja, semmoisia aika pieniäkin jämiä, mitä siellä myytiin, niin ne halusin silloin heti ostaa. Ja silloinkin olen tykännyt käyttää niitä jämälankoja ja kaiken näköisiä efektilankoja. Ja se kankaankudonta on muuten jäänyt aika lailla. Mä olin toki, ennen kuin mä menin sinne kouluun, olin kyllä kutonut mattoa, koska mun äidillä oli kangaspuut. Ja vähän aikaa sitten sen opiskelun jälkeenkin just jotain mattoja kudoin ja poppanaa jotain semmoista. Mutta nyt se on kyllä jäänyt, että ei ole tällä hetkellä kangaspuita, mitä voisin käyttää. Niin se on valitettavasti jäänyt. Vähän harmittaa, koska paljon kuitenkin silloin tuli kudottua ja en tiedä, että miten hyvin enää osaisin laittaa loimia kangaspuihin tai mitään muutakaan. Että joskus ehkä on vähän ikävä sitä kudontaa, mutta sitten taas on tullut kaikki muut käsityöt nyt tärkeimmiksi. Ja jos aikaisemmin ompelin paljon, niin nyt sitten kun ompelen työkseni tai enimmäkseen mun työ on ompelua, niin ei kyllä kauheasti vapaa-ajalla huvita ommella. Vaikka sitten kun jotain vihdoinkin itselleni saan tehtyä, niin totean, että kuinka helppoa se olisi ommella itselleen vaatteita. Että kun on kankaita ja nyt mulla on ihan hyviä kaavojakin, millä voisin itselleni ommella, niin monta kertaa pääsisi helpommalla, että vaan ompelisi sen vaatteen eikä edes koittaisi etsiä kaupasta. Niin se on ehkä semmoinen, mitä haluaisin tehdä taas enemmän se ompelu. Mutta kun sitä tekee työkseen, niin sitten vapaa-ajalla mieluiten tekee jotain muuta. Ja viime vuodet se on ollut aika lailla neulomista se jotain muuta. Edelleen mä tykkään virkata. Ja jonkun verran teen sitten jotain korttiaskartelua ja koruaskartelua, mutta lähinnä niissä mä oon keskittynyt keräämään materiaaleja niitä varten. Tästä voisinkin hypätä siihen, että mitä käsitöitä mä tykkään tehdä eniten. Tosiaan tykkään neuloa ja neuloa jotain asusteita, villasukkia, huiveja, päähineitä, en niinkään lapasia. Sukissa joku jälkijättöinen kantapää on ihan ok, sen teen ihan mielelläni, mutta lapasissa jotenkin se peukalon neulominen viimeiseksi on semmoinen, mitä en tykkää tehdä. Tokihan sen voisi jossain malleissa tehdä sen peukalon, vaikka siinä ei ole välissä valmiiksi, mutta jostain syystä en vaan tykkää sitten peukalon neulomisesta ja sen takia en kovin usein lapasia tee. Ja neulomia on tosiaan se, mitä eniten tykkään tällä hetkellä tehdä, mutta virkatakin tykkään edelleen ja sitten koukkoamisesta tykkää edelleen. Virkata tykkää erityisesti jämälangasta. Otin muutaman näitä patalappuja, tai nyt tehty puuvilla jämistä, ja tää on varmaan aika lailla jotain sukkalankajämiä ja muita villasempia. Niin näitä kaksinkertaisia patalappuja tykkään virkata jämälangoista. Ja sitten jämälangoista ihan niitä peittotilkkuja, mitä on joitakin näyttänyt tämänkin vuoden aikana näissä jaksoissani. Ja sitten tosiaan joskus aina innostun jostain koruaskartelusta. Viimeksi olen kyllä tehnyt silmukkamerkkejä. Ja tykkäsin innostua myöskin korttiaskartelusta ja ehkä muutenkin paperiaskartelusta. Ja sitäkin varten on kauheasti materiaaleja, mutta loppujen lopuksi aika harvoin saan niitä kaivettua esiin, että kyllä se on tosiaan se neulominen ja varsinkin joku pipojen, huivien, sukkien neulominen, mikä on se, mistä eniten tykkään. Ja pitiköhän mun muuta tästä sanoa? Ei varmaankaan. Kysykää, jos jäi jotain kysyttävää tai sanoin jotain epäselvästi. Mielelläni mä näistä toki puhun, mutta tuntuu, että nämä on vähän semmosia höpö-höpö juttuja, että mistä voisin vaikka kuinka pitkään puhua ja en tiedä sitten, että kuinka kiinnostavia ne on muiden mielestä. Sitten vielä jotakin loppuhöpinöitä. Toivottavasti tästä videosta ei nyt tule ihan kauhean sekava. Mulla itsellä meni vähän ajatukset sekaisin, kun piti vaihtaa kuvausvälinettä ja sitten kun mulla on se uusi editointiohjelma, missä ei ole ihan kaikkia mahdollisuuksia, mitä mä siihen kaipaisin, niin
sitten vähän jännittää sekin, että miten mä saan tämän editoitua, kun aikaisemmassa mä pystyin leikkeleen sieltä välistäkin kaikkia hölmiä sanomisia pois, ja tässä uudessa en niin helposti pysty sitä tekemään, niin siksi pitäisi puhua kerralla asiat selkeästi ja kunnolla, ettei ole niin kauheasti editoitavaa. Ja sitten alkaa hermostuttaa ja sekin, että en nyt ole puhunut niin kauhean selkeästi ja tulee vähän tämmöinen hössö olo itselle siitä. Mutta jotain loppuhöpinöitä vielä. Mä oon tällä hetkellä lomalla. Kuvaan kyllä meillä töissä. Tulin tekemään vähän töitä, vaikka lomalla olenkin. Ja ajattelin sitä ennen kuin niitä töitä teen, niin kuvata tämän videon teille. Mutta tosiaan Turun seudulla on nyt hiihtoloma, niin olen minäkin sitten lomailemassa. Ja ollaan mun lapsen kanssa täällä mun vanhempien luona tämä viikko. Ja mun lomasuunnitelmissa on pikkasen töiden tekoa, mutta muuten varmaan aika paljon neulomista. Ja sää nyt ei kauheasti suosi ulkoilua, mutta ehkä sitten näen jotain kavereita ja varmaankin lautapelaillaan jotakin. Ja sitten toki on euroviisuja katsottavaksi. Viime viikonloppuna taas muutama maa valitsi euroviisuedustajansa. Vieläkään ei ole mitään ihan huippujuttua tullut mistään. Eli edelleen odotellaan, että mikä se suosikki tänä vuonna voisi olla. Mun yksi suosikki on toki Ruotsin Melodifestivaalenissa, meni suoraan finaaliin siellä, Jon Henrik Fjällgren. En tiedä, olisiko tänä vuonna hänen vuoro voittaa Melodifestivaalin ja päästä Ruotsin edustajaksi. Ja sitten Venäjä on valinnut viisu edustajansa, mutta ei vielä sitä edustusviisiä. Niin siellä on edustajana Sergei Lazarev, joka on ollut kerran aikaisemminkin Venäjän edustajana. Ja mä nyt oon muutenkin katsellut hänen musiikkivideoita, tykkään ihan kauheasti. Toivon, että hän tänä vuonna esittäisi viisussa jonkun vähän semmoisen kevyemmän ja hauskemman biisin, mutta kuulemma siellä on puhuttu, että olisi joku voimapallaadi hänelle taas tekeillä. Mistä mä en ihan niin kauheasti välitä, mutta luulen, että kyllä, että on hänellä mikä tahansa biisi tai millainen tahansa, niin tykkään kuitenkin. Ja eiköhän siellä nyt muutakin tykättävää vielä tule, kun tämä viisukevät tästä etenee. Ja tosiaan pari viikon päästäkö Suomi valitsee oman edustusbiisinsä. Tällä viikolla tulee vielä tämän viikon perjantaina se kolmas vaihtoehto. Eli kun viisu edustajaksi valittiin Darude, niin hänellä on sitten 3 eri biisiä, mistä saa valita, että mikä se edustusbiisi on. Ja me ollaan mun miehen kanssa menossa sinne UMK-finaaliin sitten paikan päälle katsomaan, mikä on tosi hauskaa, kun kerrankin on mahdollisuus mennä, niin kiva, että sinne sitten saatiin liput ja päästään katsomaan. Mutta tosiaan nyt varmaan lomallakin niitä viisuja tulee katseltua, koska ensi lauantaina on taas useamman maan finaali, niin eiköhän niitä riitä sitten seuraavaankin jaksoon taas niistäkin juteltavaa. Mutta kun tämä nyt on tämmöistä höpö-höpöä, niin en höpöttele enempää. Seuraavasta jaksosta en taaskaan osaa sanoa, mutta todennäköisesti menee se pari viikkoa ja silloin muistan ladata kameran valmiiksi, että saan sillä kuvattua. Ja silloin onkin sitten kuukausi taas vaihtunut, eli tulee lankatilastoja ja katsotaan, mitä muuta asiaa siihen mennessä tulee. Toivottavasti noita nyt kesken eräisenä olleita käsitöitä on silloin sitten monta valmiina. Jos olette nyt lomailemassa, niin hauskoja lomapäiviä. Toivottavasti teitä säät suosii tai muuten keksitte kivaa lomatekemistä. Tai jos lomat on vasta tulossa, niin hyviä tulevia lomapäiviä. Ja jos et hiihtolomalle, talvilomalle nyt pääse, niin toivottavasti muuten kuitenkin voit nauttia talvipäivistä ja tehdä sellaisia asioita, mitä tykkäät tehdä. Kiva, kun katsoit, ja nähdään taas seuraavassa jaksossa. Heippa!